Päivää taas. Eli tänään mä teen siis tämmösen rutiinin, tai miten mä hoidan minttua ja mitä mä aina teen sillä ennen kuin mä ratsastan sillä. Ja mä en siis ratsasta yleensä mintun kanssa satulalla, koska minttu on tottunut jo niin siihen, että mä ratsastan sen kanssa ilman satulaa. Mut sit taas Iiriksen kanssa mä ratsastan yleensä satulan kanssa, tai silleen. Ja mä teen Iiriksestäkin, tai Iiriksen kanssakin tämän saman videon, mutta niin kuitenkin aloittaa. Ja nyt aloitetaan tällä ratsastuspuolella, tai niin, ei oo. Aloitetaan! Ensin mä menen hakemaan mintulle suitset, koska mä oon siis ratsastellut sen kasatulalla, ja nyt on satula tippuun menossa sen kohta. Ja siis tää talle ei oo kattokas vielä valmis, niin siksi minttu ei voida nyt laittaa mihinkään siksi aikaa, kun mä haen noita ettyjä, niin se on nyt vaan siellä karsinassaan. Mä nyt laittaa sille suitset. Ja sitten kun mä oon laittanut mintulle suitset, niin sitten mä vaan otan sen pois sen karsinasta ja vien sen tonne alueelle, en muista nimeä. Tai niin. Ja nyt voidaan vaan aloittaa perusravilla. Ja sitten kun mä olen valmis, mä vaan vien mintun takaisin sen karsinaan. Niin, ja siis otan tietty noin suitset pois. Noin, eli siis nyt on valmis tämän ratsastuksen suhteen. Siis mä teen varmaan itse asiassa myöhemmin tuon, miten mä hoidan noita. Niin, se sitten sidon.